todellakin tavoitteella on olympialaisiin, ja se on todellakin mahdollista, mutta nyt kun se on ekaa kertaa lajina, niin se on tosi, tosi tiukka. Eli normaalistihan meillä on 5 painoluokkaa naisissa. Olympialaisissa tulee olemaan 3 painoluokkaa, joihin jokaiseen pääsee 10 ottelijaa. Eli siinä on varmaan noin 1000 semmoista havittelijaa siihen per sarja. Että niinku siitä jää kyllä paljon semmoisia huippujakin pois. Että sanotaan, että parempi mahdollisuus on sit voittaa olympiamitali, kun päästä olympialaisiin todennäköisyydellä tavallaan. Mutta on se ehdottomasti semmoinen, mitä tavoittelin ja tiedän, että se on mahdollista, jos vaan niinku saa kaikki loksahtamaan kohilleen. Sen näkee, niin nyt on täytynyt vielä itsekin kiristää tahtia tavallaan, että kyllähän mä opiskelen periaatteessa yhteisöpedagogiksi, mutta tällä hetkellä mä teen vaikka työharjoittelua Suomen Karateliitolle, joka on päästänyt mut aika hyvin valitsemaan työajat ja siis sen tyyppisiä juttuja. Mutta kyllä mä koen, että on tietysti kiva, että on vähän jotain muutakin kuin karateen välillä ajateltavana, että se tekee kyllä ihan hyvää. Harvoin yli 2 viikkoa on kotona. En varmaan. Onko ollut vielä tämän vuoden puolella kertaakaan? Semmoisia viikkoja, että on ensin Berliinissä, kisa siitä viikon päästä Chiilessä ja siitä 3 viikon päästä Tokiossa. Siinä on kyllä semmoista matkustamista sit aikavyöhykkeeltä toiselle ja miten siinä sit pystyy antamaan parhaansa, niin siinä kyllä täytyy aika hyvin suunnitella miettiä etukäteen, että tekee mistä riittää, mutta toisaalta kyllä mä tästä tykkäänkin ihan sikana ja on kyllä. En vaihtaisi muuhun siltikään. Pääsee reissuun, vaikka onpa kiva, kun pääsit reissuun, niin se onkin toisaalta. Mutta on se myöskin välillä tosi raskasta, välillä näkee vaan kisapaikan ja lentokentän ja ehkä hotellin. Mutta joskus ehtii kyllä nähdä enemmänkin. Niin pienen Honkilahden kylällä ja siellä ei ollut hirveästi mahdollisuuksia. Ei vaan oli siellä muitakin, mutta tosiaan iskä on valmentaja ja sit toi noin niin iskä veti siellä karate meidän kylällä, niin totta kai mäkin menin sit kokeilemaan ja lapsi mä harrastin ihan kaikkea muutakin. Oli varmaan 7 päivää viikossa joku harrastus käsityökerhosta sählyy ja mut karate sit vaan se vaan sit jäi. Se alko kiinnostaa varsinkin, kun tuli kisaaminen mukaan, niin tässä sitä ollaan. Ei tullut pakottamaan, mulla on tosiaan 4 veljeä, niin kaikki muut on lopettanut ja näyttää vielä olevan ihan väleisiskän kanssa. Että niin ei ole koskaan pakotettu, että se on kyllä ihanaa itse saanut valita, mitä tekee, mutta täällä ollaan itse valitsemana. Tai tavallaan mä oon ihan pienestä asti mukaan, koska tietysti se on ollut osa perhe-elämää. Mut 9-vuotiaan mä oon mennyt alkeiskurssille ja nyt mä oon 24. Siinä välissä mulla oli 4 vuoden tauko niin, että en treenannut tavoitteellisesti. Eli laskepa sitten siitä. Ollut isä mukaan, silloin mun iso veli treenasi myös ihan täysin. Et oli tavallaan niinku ei ollut muuta elämää kuin perheen kanssa karateen. Ehkä sit se myöskin, että haluan kokeilla kaikkea muuta. Sitten 4 vuoden tauolla oli vuodenvaihdos Ecuadorissa ja harrastin taekwondoa ja capoeiraa ja kävin kokeilemaan lukkopainia ja tanssia ja kaiken näköistä muuta sitten tavallaan testasin ja tajusin siinä, että karate on se, mitä mä kuitenkin haluan tehdä. Ja tavallaan niin kuin siihen ihan uudella tavalla nyt motivaatio, kun on ollut paussilla ja tavallaan tiedän, mitä on elämä ilman karatea ja tiedän, että tämä on just se, mitä mä haluan nyt tehdä. Ja se jäi vaivaamaan, kun en ollut käynyt tätä tietä tavallaan kokeilun loppuun kanssa. Olin jo sitten niinku kuitenkin treenannut jo tavoitteellisesti useamman vuoden. 5 omaa silleen pikkutaululla vammalla. Helppo. Hoppa! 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 Hoppa!
Paljon onnistumisia, et ollu oikee tosi kiva kevät. Ensimmäisenä suomalaisena otin semmoisessa meidän Premier Leagueassa, eli meidän maailmankapissa. Voitin kultaa ja se oli kyllä saavutus, mihin on tosi tyytyväinen. Vuosien työ pikkuhiljaa alkaa näkyä, et kun on uskottu tosi kauan ja tehty tosi kauan täysillä. Et ennen kaikkea mä näkisin, että se on tässä tietysti niinku vähän vähentynyt stressitekijöitä, että iskäs tuli ammattivalmentaja, eli on pystynyt vielä enemmän olemaan katsomaan siihen jokaisen treenin. Olen saanut pikkusen enemmän tukia niin, että on vähän vähemmän joutunut stressaamaan jokapäiväisiä raha-asioita. Niin ne on semmosia, mitkä on vähän aikuttu, mutta ennen kaikkea se todella pitkän työn tulos. Että nyt se vasta pikkuhiljaa sen työ alkaa kantaa hedelmää. Voit olympialaisiin nytte. Sinne sit täysillä tähdetään. Ja sanoisin, että jatketaan samaan malliin kuin tähänkin asti tehty. Eli tehdään ihan täysillä ja paljon tulee reissua. Paljon tulee myös tiukkoja treeniviikkoja kotona. Jonkun viikon menen hakemaan oman sarjan sparreita myöskin ulkomailta. Ja mut ennen kaikkea se tavallaan koittaa siihen tosi, tosi hyvää arkeen keskittyä treenaamisessa ja sitten katsoo mihin se riittää toivottavasti tosi pitkälle. Mut et tosi hyvä fiilis on ja kova motivaatio on tehdä tätä. Suomalainen pärjää arvokisoissa. Näistä EM:istä saa tällä hetkellä 500 euroa varmaan. Turkissa nuorten arvokisoissa edes pronssivitali niin saa 50 000 euroa. Siinä on semmoinen pieni muutaman nollan ero. On kyllä tosi hyvä fiilis. Nyt tuntuu, että kun toi kevät kulki tosi hyvin, niin nyt on ihan oikeasti semmoinen olo, että on mahdollisuudet ihan kaikkea. Että voin voittaa kenet tahansa. Ei tule olemaan helppoa kenellekään.